Niin tässä mulla on ihan tavallista jahti ja vahti kanariisiä, jota mä piilottelen tonne nurmikolle lehtien joukkoon ja sitten nämä kaverit saa niitä etsiä. Etsi Nami! Tätä heinä pois, ne ei kompuroi siihen. Tässä sitten helposti vierähtää useampi minuutti ja koirat joutuu käyttämään nenää haisteleen. Se on tunnetusti hyvin rankkaa työtä koiralle, joten sitten sillä saa hyvin korvattua osan lenkkeilystä.